Moikka! Se olisi nyt sitten ensimmäinen päivä oikeastaan, kun ei enää silleen kunnolla navettahommia ole. Eli onhan meillä siellä se Helka ja Peike, mikä piti aamulla jo lypsää, mutta ei todellakaan herätty 6:00, vaan vasta 7:00 ja joskus 7:30 aikaa sitten mentiin Helka ja Peike lypsämään ja ruokkimaan ja tietysti niiden ne karsinat siivoamaan ja kuivittaa uudestaan. Ja ihan hyvillä mielin, että ei nyt mitenkään erityisen pahalta tunnu. Tietysti helpottaa tosi paljon, että nyt vielä Helka ja Peike jäi sinne, että se ei vielä ihan kokonaan loppunut nuo navettahommat. Ja tosiaan niin nyt sitten ainakin tämä viikonloppu vielä on, että joko sitten maanantaina tai tiistaina, miten eläinlääkärille sitten käy, niin se tulee lopettamaan hän Helkan ja Peiken, mutta ei nyt sitä vielä murehdita. Tänäänkin tosi kaunis lämmin päivä ja on tällekin päivälle vaikka mitä puuhaa tässä jo, että kerettiin jo vähän käymään tuolla kaupoillakin ja äsken tultiin kotioon ja mennään katsomaan nyt kuitenkin ennen kuin noihin mun hommiin ruvetaan, niin mitä se isäntä touhuaa. Meinaan se jo tänne navetalle taas hiippaili. Et kyllä täällä navetalla vielä saa monta kertaa käydä niinku ihan asian kanssa. Tosiaan siinä eilisellä videolla niin jo näytinkin, että täältä on lypsykiskoja purettu. On tossa kasattu. Oho, Miinakin! Herranen aika! Mä ekaa kertaa näen Miinan täällä navetassa. Miina! Oi! Rohkee tyttöhän Miina. No Arttukin tuli niin kattomaan. Niin on täällä Peike ja Helka on vielä, niin vielä saadaan navetoida sen verran. Niin. On ne kyllä aika ihmeissä, että missä ne kaikki muut. Missä on kaikki muut? Mutta isäntä täällä jatkaa näitä purkuhommia. Onko sul nyt ajatuksena, että sä ekana sen noi kiskot purat vai? Sehän tästä nyt on menossa, niin tulee aika paljon erinäköiseksi, että niin kuin paljon avarammaksi, kun noi kiskot lähtee pois. Kun mä kyllä nukuin ihan 7 asti, mutta sä et vissiin sitten nukkunut. 4 aikaa heräsin ekan kerran. Kyllä mäkin heräsin 4:30 aikaa, kun Miina herätti, mutta muuten mä olisin kyllä nukkunut.
miltä susta nyt muuten tuntuu? Jos se sitä helpottaa. Joo, eli nyt tältä näitä puretaan ja sitten pääsis niinku paremmin pesemään kaikki paikat. Kyllähän tässä tätä hommaa piisaa pitkäksi aikaa. Ei tässä nyt sitten niin kuin ihan heti minnekään lomille olla lähdössä. Täytyy saada tosiaan tehtyä tänne nämä pesut ja siivoukset. Pysyykö se? Ei nyt vissiin ihan kauheasti ole sitten ruostunut kiinni, kun kuitenkin noilla hyvin lähtee pyöriin auki. Eihän ne nyt pahemmin ole. Kuitenkin ei meillä ollut ei hirveän kauan, että 2014. 9 vuotta kerkes olla. Ei kun 10 vuotta nää kiskot. Mut näähän olikin silloin jo käytetyt, että ei todellakaan uudet. Mut mä en tiedä sitten, että kuinka kauan nää oli edellisessä paikassa ollut käytössä. Muistaaksä mistä sä nää ostit? Korjalta. Niin on Korjalta joltain. Joka, eikö se lopettanut se? Se lopetti. Joo, lopettavalta tilalta silloin. 2014. Marttu. Korjalta joltain maitotilalta. Niin. Se on kierretankoa toimilla. Se on sitten tuolla katossa ollutkin. Aika hyvin tuntuu lähteä. Se on ruostunut kyllä. Tuo kierteen kohta on ihan kirkas. Niin, ne on kyllä, mutta se. Niin tää loppupätkä, niin eihän näistä ole mihkään käyttää kuin aina. Siinä on sellainen siinä on kierteet, että sen saa.
Joo, eli tämmöistä puuhaa täällä isännällä. Täällä niin helka ja pöikön, niin voi niitäjän kanssanne. Voi sentäs, meidän muorit, niin onko ihan ihmeellistä. Niin? Voi voi, kun tulee sellaiset kauhean pahat äänet kiinni siitä koneesta. Ui. Ui, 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 ui. No niin, ui. Syökää siitä, syökää. Mukava, kun niitä, tai siis kenen mielestä nyt on ja kenen mielestä ei, mutta minun mielestä mukava, että nyt niin kuin näitä vielä jäi kaksi. Ettei jäänyt esimerkiksi Helka yksinään tai Peike yksinään. On niille kuitenkin siinä vähän niin kuin silleen seuraa. Mä tiedän nyt kuinka kauheasti ne seuraa kaipaa, mutta joka tapauksessa. Ja jos joku miettii sitä, että minkälaista oli aamulla tulla tänne navetalle, niin tosiaan ihan hyvillä mielin, että on tässä niin kuin ollut aikaa tähän valmistautua, että oikeastaan 2 vuotta. 22 keväällä niin kuin päätettiin se, että 2 vuotta vielä pidettäisiin. Ja siitä asti se ajatus niin kuin on ollut mielessäni, on sitten kerennyt sulattelemaan. Nyt sitten, kun tämä on toteutunut tälleen vaiheittain, että aikana silloin viime vuoden loppupuolella niin lähti kaikki se nuoriso, mitä silloin oli. Ja sitten tuossa keväällä niin lähti osa niistä lehmistä ja sitten pikkuvasuja, mitä oli, niin sinne robottipihattoon, niin se tuntui tosi hyvälle, niin kuin siis silleen, että saatiin noit tonne elokiin myytyä, niin tavallaan on tunne, että nyt ei ihan ole haskuihin mennyt kaikki työ, mitä noiden eläinten kanssa on tehty, ja niin se osaltaa kyllä hyvin paljon niin kuin sellaista positiivista mieltä tuonut. Ja nyt sitten niin, lähti noi, ketkä nyt sinne teuraaksi meni, ja vielä sitten jäi Helka ja Peike vähäksi aikaa. Että musta tuntuu, että mulle, meille, tämä oli niinku se, ehkä se kaikista parhain tapa näistä lypsylehmistä luopua. Että se on sille niinku tavallaan vähän kerrassaan edennyt. Jaha, siellä vissiin haluaa kissit taas jo ulos, kun ne äsken halusi mennä sisälle. Niin katsotaanpas, sellainen mouruna kuuluu teille. Tuossa tuleeko se? No tulkaahan. Onko tää pliski? On tää pliski. No niin. On mukava olla ulkona niin näillä keleillä. Kyllä on mukava. Niin. Kaikki on siinä. Arttu ja Miinakin. Joo, ja sittenhän siellä kommenteissa joku oli kysellyt sitä, että missä se Ulna on, niin Ulna lähti niin kuin päivää aikaisemmin kuin noi muut. Mutta se palautuu sitten tässä ensi viikolla, niin, tai siis nyt
jonkun päivän päästä niin takaisin kotiin osittain. Elikkä lihoina. Niin tollanen oli tuo tarina. Ja tosiaan isäntä vaikka pikkasen pääsi niihin kevättöihinkin. Elikkä oli vähän sitä lannanlevitystä. Ja nyt sitten niin, eilen kun ne lehmät lähti, niin eilen myös sitten jo oli täällä vuokralainen, niin peltojen vuokralainen, niin noitten peltojen kylvö tuli hoidettua. Että siinä ei montaa tuntia noilla isoilla koneilla kyllä mene. Että pellotkin on nyt sitten, mitä oli tuossa, mitä piti kylvää, niin ne on sitten kylvettynä. Ja osahan näistä on täällä nurmilla ja nämä on sitten lannoitettu. Ja tuossa muutama päivä aikaisemmin. Ja ei kuulemma tuntunut isännästä pahalta sekään, että on toinen isäntä, joka kävi tekemässä peltohomman. Joo. Nyt sitten taas niin iltapäivällä niin mennään sitten, tai päivällä käyn sitten katsomassa Helkaa ja Peikettä ja vähän tönäämässä rehuja niille, jos ne on pökkinyt ne ja tein ne yltä niihin. Ja sitten taas illalla mennään lypsämään ja sitten vähän vielä siellä ennen nukkumaan menoa niin iltatarkki tekemään, että tälleen tämä vielä jatkuu, että kyllä se vaan niin on, että ei niitä tarvitse olla kuin yksikin siellä, niin ei sitä silleen vaan sitten mihinkään lähetään, että kyllä ne sitoo, vaikka sitä ajattelisi, että kyllähän niitä nyt pari menee, mutta olkoon sitten mitä eläimiä tahansa, niin kyllä ne vaan sitoo niin kuin sille, että ei niitä jätetä oman onnensa nojaa moneksikaan tunniksi, että puhumattakaan päiväksi. Vaikka se niin mukavalta ajatukselta tuntuisikin, että voisihan ne jäädä niin kuin, tavallaan niin kuin vanhain kotiin, mutta ehkä sellaiselle, joka ei sitten ikinä ole tehnyt tätä työtä, niin se voisi kuulostaa niin kuin hyvältäkin ajatukselta. Mutta kun sitä yli 30 vuotta on tehnyt, niin kyllä se tuntuu, että nyt tämä sitoutuminen niin kuin saa riittää. Toivottavasti ymmärrystä riittäisi niin kuin tähänkin ajatukseen, että minkä takia niitä ei sitten niin kuin voisi jättää, että miksi ne pitää laittaa kokonaan pois. Mutta joo, tällaisia halusin nyt tehdä kuitenkin vielä tällaisenkin videon, missä niin kuin on nyt tämän tavallaan uuden aamun tunnelmia on, niin että mitä tässä nyt ollaan touhuttu ja niissä fiiliksissä. Ja mä alan nyt sitten touhuihin, mitä nyt ajattelin tämän päivän aikana tehdä. Eli tosiaan kerettiin jo käymään kaupoilla ja tuli hommattua nyt vihdoin ja viimein nämä pionit sitten. Niin minä alan laittaa näitä sitten tonne penkkiin, mutta taidanpa tehdä siitä sitten ihan omaa videoa. Mut joka tapauksessa niin kiva jos taas video kiinnosti ja ei muuta kuin palataan. Moikka!